Noniin, okei. Tää on veggie-blandiksia. Just. Juu, nämä on nämä. Okei. Miten se tehdään sitten? Näytäpä. Mitä helvettiä tää on? Ei jumalauta. Eihän me nyt tällaista halua. Ei niin. Otetaan toinen. Sulla on vitamiinijuoma. No joo, muuten se olisi mennyt. Muuten se olisi mennyt ihan kotia. Oli totta. Noniin, lähden toisen. Noniin. Karpalomehua. Karpalomehua sillä. Nyt puhutaan. Nyt rupee. Noin, ensin korkataan tommosen. Mä oon laittanut viinaa. Joo, sen viina on jo siellä. Ja sen pitäisi saada auki. No niin, joo. Tää tänne. Ja se kaadetaan sinne. No niin, joo. Oi, anteeksi. Sori, very sorry. Ei mitään. Anders on siinä mukana. Älä näyttää kameralle. Anna yksi pullo tuolta viinaa. Sieltä tulee yksi pullo. Voimaistaja. Tässä verkkivodka. Verkkivodka, hyvä Joo. vodka. En tiedä onko tää, mutta toimii. Tänä on pullonne täällä. Tää on niinku semmonen ohjelma, missä ne kertoo. Ei toimi. Teet sä dokumenttia? Joo, dokumentaari. Ei sitä viinaa vissiin mennyt sinne sisälle ollenkaan. Ei saa ollut pulloille Ja siinä kuvaa ja... Ennen ja jälkeen. Oliko se alkoholitonta vai? Mä olen huino. Älä